siis veronmaksajien alueuutiset jälleen ja outo Ottokarin puisto. Kun tiedämmehän, että olemme kulttuuri- ja taidemyönteinen uutistoimisto, niin olemme tällä hetkellä viettämässä kulutusjuhlaa täällä Oulun keskustassa. Ja mainos. Shrieks levy julkistettu 2 päivää sitten. Ja koska levy ei ole ehtinyt koskaan Ouluun, niin olemme menneet Anttilaan ja kuluttaneet 3 euroa Ahtuiskun CD-levy kotimaisen kunniaan. Moi! Oliko liian sinne?